Nyt me katsotaan, mitä se pottu koira Pasille lahjotti. Tollanen nippu tuli kiintolevyä. Onhan se Maxtori joo, mutta on se 200 tikanen Maxtori, että jos sillä nyt vielä jotain tekisi. Siinä on hyvä levy Samsungin, tää on ide levy kylläkin, mutta vielä niillekin tarvetta on. Tosin vähenee koko aika se tarve, mutta nää on vielä kuitenkin tällaisia isompi. Vittu kun ei meinaa nähdä, 160, kyllä se käyttislevynä vielä menee. Eihän tästä ole pitkä aika, kun mä asentelin yhteen. Tää on 40-kikainen, tää kyllä alkaa olla jo vähän sellainen, että mihinköhän tän laittais. No jonne, ei vittu, Maxtori on vähän huonomainen, just nää 40-kikaset, mutta en tiedä. Voi olla, että tyhjennän ja ehkä annan jollekulle, jos joku nyt välttämättä sellaisen haluaa. Sitten siinä on taas ainutlaatuisen hyvä levy. Onks tää 160-kikainen vai mitä tuossa? Vittu kun ei meinaa nähdä, 160 siinä taitaa lukea. Mä en, kun ei noin aina toi VD 1600 nyt kerro, että se 160. Kiitos vaan, tarpeeseen tulee. Täällä on muuten vielä lisää. 80. Tollanen nippu kiintolevyä. Kiitoksia paljon. Ja sitten tuli tällainen katkaisijalla oleva tää pitäisi saada siivottua tuo rytäläjä joskus tosta. Tässä kun se on nyt se näytönohjaa, mitä me ihmeteltiin sieltä. Siihen pitää konkat vaihtaa, niin tästä saatais, kuulkaa, varmaan ihan toimiva vielä tässä kohtaa. Jätään se siihen. Sitten on kaikennäköistä tällaista johtoa. On nää USB-johtoja kaikki. Oh. Aika pitkälle. Mikähän tämä on? Tai joku lukko. Vittu, kun olisi numero siihen. Ei ole numeroa tiedossa. Joku verkkojohto on tämä. Tässä oikeastaan verkkojohto lähti nyt heti tänne näin. Siellä on jo yksi on. Mä en osaa tehdä noin hienoa. Pottukoira on tehnyt tällaisen hienon, mutta tää on mun tekemä. Mä en osaa tällaista säkkärää tehdä. Olkoon kuitenkin nyt siellä roikkumassa. Sitä voi sitten joskus tarvita sieltä. Mitäs tällä tekee? Tää on tää puhelimen jatkojohto. Pitäis niillekin joku paikka keksiä, mihinkä ne vois laittaa roikkua. Ai vittu, täältä löytyy näitä hyviä. Sinä vittu on siinä. Mokkulaa. Tässä on just näitä adaptereita, mitä oikeasti tarvitaan. Sitten täällä on näköjään pattereita jonkun verran. Laitetaan ne tonne säätökulmalle. Mitäs sitten meillä on täällä joku poveri? Tässä on just tällaista hyvää krääsää. Toi menee muuten heti käyttöön. Mulla on sille tuolla tarvesta. Kuljeppa sinne. Sitten on lisää levyjä. Tällainen krääsälevy on oikeasti hyvä ja tarvikelaatikko. Täältä pystyy säätämään yhtä sun toista. Mikä tämä on, kun ei näe? Vittu. Tän takia mä en niitä tekstiviestejä saatana lue, kun vittu joka juttuu varten, niin jaksa todella. Tämähän on juhlakalu. Tämähän menee jonnekin läppäriin heittämällä. 320 levy on tosi hyvä vielä mun mielestä. Joo. Täältä löytyi tällainenkin levy. Mähän pistän kaikki levyt sitten sileeksi. Mä en jakele niitä eteenpäin, ellei mä niitä tyhjentele. Otetaan noita USB-juttuja tänne. Mihin niitä USB-hommeleita nyt rupeis laittelee? Mahtuuks ne perkele esimerkiksi toho? Vittu, tää on vähän hankala. Mahtuu, hyvin mahtuu. Pakko mahtuu, kun on vihitty. Mitäs me tää? Tää on vähän liian pieni kiekura. Liian pieni kierukka, saatana. Mitäs sitten täällä on?
TP-linkki. Jaksaakohan tällainen porskuttaa mun käytössä? Mä vähän epäilen, että jaksaa, mutta saahan sitä kokeilla ja pettyä. Nimittäin toi toimii. Tää Linksysi jaksaa porskuttaa, mutta edes toi vitun SMC-purkki tuolla, missä muuten menee ilosta dataa. Se on muuten täällä parasta aikaa tällainen mylly vääntää. Siellä on jonossa, niin eihän siellä paljon vittuakaan ole. Hyvin vähän. Tarkennas nyt. Ei se nyt tarkenna taas kunnolla. Se on varmaan toi linssi pitäisi pestä, kun siinä mä kattelin tuossa yhtä videoa, niin siinä oli sellaisia saatana. Tää oli se jännä juttu, mitä me ihmeteltiin. Ihmeteltiin, että mikä vittu tää on. Se ei kyllä ole vieläkään mulle niinku selvinnyt, mikä tää saatana on. Ei, ihan selvene. Jokuhan tää on, mutta katsotaan, jos se jossain kohtaa selviäisi. Sitten on lisää johtoa. Se on kans tätä niin sanottua USB. Krääsää. Onks tääkin? Tää on jatkouspi. Näillä on käyttöä kyllä aina. Nää on hyviä ollut. Näillä pystyy tekemään niin monta juttua. Esimerkiksi Mokkulan pystyy. Täällä on toinenkin näköjään tällainen purnukka. Mikähän tää ihan oikeesti? Hetkinen perkele, 3G kautta K75G wireless light. Mikä 3G? Siis tuleeko tähän muka saatana? Voiko tää oikeesti olla nyt se, mitä mä ajattelin? Eli Mokkula reititin. Täällä on tää VLANin antennikorikki. Ei ollut, kyllä se oli, kun sen kierritti kiinni. Voiko tää oikeesti olla totta? Saaks tähän saatana 3G kautta K75G wireless light and routeri? Voisko tohon saada tollasen Mokkulan kiinni? Voiko toi oikeesti olla totta? Tähän lähtee nimittäin, meille tulee sitten kolmas varaverkko. Meillä on muuten täällä tällä hetkellä, niin jos tää nyt saatana sattu sellainen purkki ole, voisko toikin olla? Saman näköinenhän toi oli. Mutta meillähän on täällä tällainen paska, mikä kaatuilee ihan oikeesti aika ahkerasti. Sitten pitäisi aina olla puuttaus. Pitäisi joku saatanan puuttausjuttu siihen keksiä, että sen saa. Siellä on se Mokkula on tuolla. Mokkula on siellä ja siinä se on kytkimen vielä rallattaa, ettei tarvi ihmetellä, että se vähän pätkii. Mutta vois laittaa toisen. Toi on tällä hetkellä hetkinen, toi on Saunalahden Mokkula, mikä tuolla nyt onkin. Se on ihan sen takia, että mä pääsen nyysseihin sillä pyörimään. Täälläkin on jotain. Tää on kyllä sellainen purkki, että tällä mä en välttämättä tee koskaan ehkä mitään. Katsotaan ne. Kuorima. Systeemit. Varmaan noi pitää viedä tuonne säätökulmaan. Tossahan on kans helvetin hyvät. Misestä se on se? Hetkinen, tähän nää pihdit, näille tehdään niitä saatanan päitä. Joo. Kyllä. Sitten USB-johto taas jälleen kerran. Nääkin pitäisi jonnekin laitella näihin näytönohjaimiin, ihan näitä tarvitaan, tällaisia virtapiuhoja. Mikäs pitun? Onks tää jonkun puhelimen saatana joku juttu? Olkoon se vielä tuon laadun. Tällaista tavaraa tuli. Kiitos paljon ja noin mä laitan tonne roikkumaan. Tänne tohon USB-paskaa tähän näin. Säilyy. Kiitos paljon. Tästä on aina hyvä ammenta. Siihen mahtuisi ehkä vielä yksi
pöydänjalka, ja mahtuu se ehkä 20 pöydänjalkaa, jos just tekisi tällä verkkojohtoa, USB-kamaa, sitten jotain äänipiuhoja vielä roikkumaan siihen. Tosin tämä levystö saattaa nousta vielä tästä vähän, mutta mahtuuhan ne siihen. Just jotain tuollaista pientä. Kiitos tosiaan paljon lahjoituksesta. Kyllä taas kelpaa. Kiitos.